pelkään sanoa tätä. But I thank God for one thing. Mutta kiitän Jumalaa yhdestä asiasta. I thank God because when He called me, Kiitän Jumalaa, koska kun hän kutsui minut, He told me something that has helped me very much. hän sanoi mulle jotakin, joka on hyvin paljon auttanut minua. That will help you also today. Se auttaa myös teitä tänään. Going forward. Mennään eteenpäin. He always told me Niin kuin menemään eteenpäin. Hän aina that I am sending you. opetti minulle, että minä lähetän sinut. But the people to whom I send you, Mutta ihmiset, joiden luokse sinut lähetän, right now they are in sin and apostasy. juuri nyt he ovat synnissä ja luopumuksessa. And so they will not like you. Ja niinpä he eivät pidä sinusta, Because you go to testify against the sin of the world. koska sinä menet todistamaan maailman syntiä vastaan. And when Jesus did that, they killed him. Ja kun Jeesus teki niin, hänet tapettiin. So I was aware of that information. Niinpä minä olin tietoinen tästä. And then number two, Ja sitten toiseksi, he made me understand hän laittoi minut ymmärtämään, that when he sends me to this earth, että kun hän lähettää minut tänne maan päälle, that I should never ever worry about public opinion. että minun ei koskaan pitäisi välittää julkisesta mielipiteestä. Hallelujah. Halleluja. Thank you, my daughter. She said amen. That is Kiitos. important. Tyttärini sanoi aamen ja se on tärkeää. Yeah, because Koska right now the church normally intends to live in a politically correct manner. Politically correct. Koska Political nykyään correctness. seurakuntakin pyrkii elämään tämmöisessä poliittisessa korrektionissa, tämmöisessä, Public opinion is so important että julkinen mielipide on niin tärkeä to the church right now, seurakunnallekin to nyt, the Christian, kristityille, to the believer, uskoville, to the house of the Lord. Herran I've been huoneelle. to many countries across the earth. Olen ollut Public opinion, it counts. tosi monissa maissa ympäri maailmaa ja siellä In fact, the pastors would want to preach a gospel yleinen mielipide merkitsee, ja ne pastoritkin, joille saarnaa, such that when they finish, the sheep love him, they pat his back. ne sanoo, että niin kuin pitäisi aina taputtaa selkään. Public opinion. Yleinen mielipide. So the Lord told me, Niinpä Herra sanoi minulle, never ever to worry älä koskaan ole huolissasi, about public opinion. äläkä What people välitä will say. julkisesta mielipiteestä, Because mitä ihmiset sanovat, This is the dispensation of the grace. koska tämä on armon aika. And I'm going to come and stand Ja minä tulen ja seison and say that the cloud of God that visited Moses ja sanon, että se pilvi, joka vieraili Mooseksen luona in the dispensation of the law and judgment lain ja tuomion aikana, is going to come to you. tulee teidän luoksenne. No, Ei, that is not going to be easy. se ei ole helppoa, ei tule olemaan helppoa. So I had to fall back to what the Lord told me. Niinpä minun täytyi What he's nojautua teaching you now. siihen, mitä Herra mulle sanoi, ja se And mitä he's nyt telling opetan. you. Hän sanoo teille, For as long as the Lord is walking with you, niin kauan kuin Herra vaeltaa sun kanssasi, for as long as the Lord is speaking with you, niin kauan kuin Herra puhuu sinun kanssasi, for as long as the Lord is using you, niin kauan kuin Herra käyttää sinua, don't worry what the world says. älä välitä siitä, mitä maailma sanoo. Hallelujah. Halleluja. Even your salvation, Jopa pelastuksesi, even your salvation, jopa pelastuksesi, even in your salvation. jopa pelastuksessasi. Don't worry what your workmates in the office will say because of the way you are dressed holy. Älä Don't worry about those huolehdi, things. mitä esimerkiksi työkaverisi sanovat, jos sinä pukeudut pyhällä tavalla. Don't worry about those things. Älä huolehdi niistä asioista. You just worry about the Lord. Huolehdi vain Herrasta. Hallelujah. Halleluja. And so, Ja niinpä, the other thing I learned, toinen asia, minkä opin, when the Lord was sending me, kun Herra lähetti minut, He made me understand very, very well hän saattoi minut hyvin ymmärtämään, that the message does not belong to me. että se sanoma ei kuulu minulle. Not at all. Ei The ollenkaan. message belongs to Jehovah. Vaan se sanoma kuuluu However Jehovalle. much it does not make sense in the carnal being. Miten paljon se ei kuitenkaan niin kuin ole järkevää tälle lihalliselle olemukselle. However much the message does not make sense, make logic in the carnal being. Vaikka se ei lihalliselle ihmiselle tuntuisi loogiselta se sanoma. Don't worry about that. Älä huolehdi siitä. He always told me Hän aina opetti minua, that go
and say it faithfully the way I have given you. Don't change it. Että uskollisesti sanon niin kuin hän on se minulle antanut, että minä en muuta sitä. Because it's not your message. Koska se ei ole sinun sanomasi. Itse asiassa, that the day I will change it sinä päivänä, jos muutan sen, is the day he will put me aside. se on se päivä, jos minut silloin laitetaan sivuun. Why? Miksi? Because there are 7,000 that have not yet bowed. Koska on 7,000, jotka eivät ole vielä kumartaneet. Yes, he will use them. Kyllä, hän käyttää heitä. Whenever the Lord gives you an opportunity to serve him, be a pastor, be a shepherd. Milloin tahansa Jumala antaa mahdollisuuden palvella, niin ole pastori, ole Always paimen. give it 1,000,000%. Anna se 1,000,000%. Because if you don't, Koska jos et tee niin, somebody else will come and give him 1,000,000%. joku muu tulee ja Hallelujah. antaa 1,000,000% sen. Because we are simply privileged to Koska se serve him. on itse asiassa It's not a etuoikeus palvella häntä. Se ei ole oikeus. It's not a right. Se ei ole oikeus. Hallelujah. Halleluja. I wanted to bring this to your attention. Halusin tuoda tämän huomioon. So armed with that, when I became armed with that knowledge that no, don't worry about what the world will say. They might say wrong doctrine. Eli näin wrong teen doctrine. aina. Että en Why is välitä, the cloud coming? This is the grace. en välitä julkisesta mielipiteestä. Jos on väärä oppi, niin tämä on se, minkä minä sain. Että He said, no, se tämä pilvi I on. am speaking with you. Don't worry. Don't worry about these people. Että älkää välittäkö näistä ihmisistä, vai mitä ne sanoo. Just go and tell them as it is. Kertokaa just niin kuin se on. So you can help them. Niin voitte silloin auttaa heitä. And so after that I gave the prophecy. Ja niinpä sen jälkeen annoin